Hello YouTube. Tänään kuvataan Clash of Clansia äänillä. Ja nyt mä oon aika nopeasti mennyt eteenpäin viime videosta. Kuten näette, meillä on kaikki defut maksimilla, täysillä. Kaikki archer-toverit, vitsutoverit, mortaarit ja kannonit. Tätä mä oon unohtanut päivittää ihan kokonaan, että tämä myös kakkoselle. Että sit kun tää on päivitynyt, se menee sen jälkeen heti kolmoselle. Ja sitten muureja pitäisi päivitellä. Ja parkingin mä oon päivittänyt kolmoselle. Se pitäisi vielä vitoselle päivittää. Ja mä oon jo silleen aika lähellä TH8. Kun enää pitäisi kaikki muurit. Kingi. Se ei ole silleen pakollinen, mutta se kyllä kannattaa vitoselle. Ja sitten mulla on näitä 2 Dragon Barraksia tuolla. Ja silleen. Ja näitäkään Goldminei mä ehkä päivittelen sillä aikaa, kun tää TH on menossa eteenpäin. Eli tässä kestää 8 päivää ja näissä kestää 4 päivää, eli mä kerkeen päivittää molemmilta 2. Mulla on toi 3 sit käytössä, se THC. Ja sit nää pitäis vielä päivittää, mutta on niin tärkeitä. Sen takia mä haluan päivittää, mutta sit kun joku hyökkää Dragonhökin, se on voittanut tän ihan kokonaan, koska näitä ei ole täällä. Ja mulla on rahaa tosi paljon, niin mä en tiedä mihin mä käytän sitä. Kun mä en viitti vielä näyttää näitä päivittyä. Sitten mä menetän kaikki rahat. Sitten mä meinasin muureja päivitellä. Mut kun sit mä menetän kaikki rahat, se on tosi tyhmää. Mä niitä päivittelen kohta, mut just mä hyökkäsin. Ja mä näytän sen mun höökin. Tosi lähellä oli, että mä en sais siitä 2 tähteä. Mä näytän sen nyt. Eli tämmössä beissiin 6 Dragonilla, 4 Wallbreakerilla, 10 vai 12 noilla barbeille, sitten Kingillä ja Arsuilla. Tämmönen hööki tää on. Mä nopeutan kakkoselle, niin menee vähän nopeammin. Ja mä teen ehkä kohta Hog Rider höökin sitten seuraavassa videosta jossain. En nyt vielä ole tekemässä sitä. Mitäs hidastaa? Niin mä näytän kohta, kun tämä dragoni selviää vain mun joukoista täällä. Näin. Kuten näette, mulla jää nyt yksi dragoni selviää näistä kaikista. Mutta onneksi tää oli aika rushari, kuten näitä tuossa alussa. Se oli menossa TH8. Tää on tosi rushari. Täällä on nääkin vielä tämmöisillä lefuilla. Jos se olisi maksim TH7 tai silleen, niin nytkin se olisi voittanut mun dragoni ihan helposti. Siis mulla on 2 dragoni, päivitin näkin vähän kestä. Ja onneksi täällä oli elämää silleen aika paljon. Ja toi oli vähän paha jo. Mutta jos se olisi musta pommi, niin olisi hävinnyt. Mut näin. Voitto tuli. Sitten täällä noin pari tuntia mulla menee nää 4. Lighting spellit. Sitten mä päivitän vielä noin muut tosta. Mulla ei oikein elixirikään mitään käyttöä, paitsi sitten tietty kun mä päivitän noin defut tuolta. Näin. Ja tää on päivitetty 2. Mä en tiedä onks mä sanonut jo, tääkin on päivitetty 2. Ja tää on mun oma keksimä beissi, kun joku kysyi mua muistaakseni jossain Instagramissa. Niin mä kekkasin tämmösen beissi itse. Ja aika hyvin tää on toiminut mulla, eli katsotaan vaikka tähänkin kun mulla hyökättiin.
tuolta höykään. Sitä kakkoselle menee vähän nopeeta. Nyt tämmönen höyke ei sano mut paljon mitään. Sitten noi kaatuu vielä tuolta. Toin. Mä varmaankin sinne sitten seuraavaksi jaksossa takaisin, kun mä teen nyt tämmösiä lyhyitä kuvaminuutin jaksoja. Joten silloin tämmönen basic. Kyllä mä näitä dragoneja saan aika helposti. Mutta se olisi nyt tältä erää. Moro. Nähdään seuraavassa jaksossa.